se nyt on kolmanneksi kovin Suomen kovin aloitus. Hyvästä. Maailmanne. Seuraava kamppailu on ottelun numero 39 tässä tatamilla 1. Siellä vastakkain ovat Ville Laukkonen ja Teemu Kakle. Sen jälkeen päästäänkin sitten seuraava kamppailu, joka on ottelun numero 140. Siellä vastakkain Jaki Laaksonen ja Jyväskylän paikkaopin Petri Lehto. Pitkä on ollut päivä yleisölle, mutta kannattaa jos tuossa on alkaa vesittämään, niin kannattaa ottaa tuolta pääsponsoramme Aski-kiskistä vähän energiaa juomaan huippaa, että jaksaa. Kyllä, täytyy vielä lähteä temmeltämään tuonne seitsemille. Minä olisin jatkotyleissä. Ja muistakaa tulla myös huomenna paikalle, niin pitää huomioon tarjolla brasilialaista jiu-jitsua, eli vedetään kipalla pistoa. Tänään vielä myöhemmin on avoin painoluokka, siinä tarjolla voittajalle 200 euroa riihin viivaa touraan. Elikkä tulee oikein kunnon rahasumma vanhaa markka-aikaa, kun eläisimme semmoista 1200 markkaa ja sillä rupeaa saamaan tavaraa kaupasta, mutta kuinka paljon. Muun muassa voi kertoa, että kannelmat näistä opiskelijasolustakin saa kuin yhden mukaan huoltuvaksi, että tänne kouluun kannalta on euroa. Ja tietenkin vielä superpainilla on esitetty. Täällä ovat jo itse taiteilijat, jotka sinne kääntää peiliin läpäin, kun tuolta on siinä Ranska Muihurjari ja Sauli Heilu. Miika Kauppinen ja Kauppinen on sitten alle 10-vuotiaana aloittelijoiden mestari tässä LMMIX-kilpailussa. Kauppinen saa 30-vuotiaana tehdä, niin laitetaan sitten näitä kompiteltuissa näiden huippukamppailun jälkeen. Ja seuraavaan kamppailuun sekin on finaali, eli Rappu numero 237. Se on alle 100 kiloisia. Ja vastakkain Jussi Silvers ja Juha Parvi. Vaihto 3.0.5.
mutta vaan, että kun taputtaa eri voittajaksi. Ville Ankoretan Teemu Upakkaleen vanhaavunnon kolmikolaisen. Ja seuraava kappaluun. Sitten lähdetään sitten työn yöstäläis. Merkeissä.